Keittiötarvikkeet. Pizzaleikkuri. Pizzaleikkuri. Vuoka. Vuoka. Uunipelti. Uunipelti. Leivinpaperi. Leivinpaperi. Patakinnas. Patakinnas. Patalappu. Patalappu. Tiskiharja. Tiskiharja. Tiskirätti. Tiskirätti. Keittiöpyyhe. Keittiöpyyhe. Talouspaperi. Talouspaperi. Tiskikone. Tiskikone. Leikkuulauta. Leikkuulauta. Sähkövatkain. Sähkövatkain. Sauvasekoitin. Sauvasekoitin. Siivilä. Siivilä. Vispilä. Vispilä. Kauha. Kauha. Kuoria. Kuoria. Paistinpannu. Paistinpannu. Pannun alunen. Pannun alunen. Kattila. Kattila. Kulho. Kulho. Reikäkauha. Reikäkauha. Reikälusikka. Reikälusikka. Mittalusikka. Mittalusikka. Paistinlasta. Paistinlasta. Pastakauha. Pastakauha. Pähkinänsärkiä. Pähkinänsärkiä. Valkosipuli puristin.
valkosipuli puristin. Sitruuna puristin. Sitruuna puristin. Raastin. Raastin. Kaulin. Kaulin. Lihamylly. Lihamylly. Lusikka. Lusikka. Haarukka. Haarukka. Ruokaveitsi. Ruokaveitsi. Keittiöveitsi. Keittiöveitsi. Juustohöylä. Juustohöylä. Lautanen. Lautanen. Muki. Muki. Kuppi. Kuppi. Lasi. Lasi.